Moikka! Ajattelin, että sen kunniaksi, kun nyt sain ton rankahomman tehtyä, niin vois vaikka viritellä nuotion ja paistaa makkarat. Mitäs sanotte? Oisko hyvä idea? Mulla oli noi makkarat, niin täällä kaiken varuilta mukana, jos oikeastaan senkin takia, että jos toi teräketju olisi tuossa ryöpissä ollut niin tylsä, että ei hommasta olisi tullut mitään, niin ei nyt ihan turhan takia olisi sitten tullut tänne rämmittyä, että olisi sitten ainakin makkarat paistettu, mutta loppu hyvin, kaikki hyvin. Teräketju oli niin terävä, että sai tehtyä ton tuolta loppuun ja nyt voidaan sitten sen kunniaksi nuotiolla niin makkarat paistaa. Ja mun makkarat on nyt tässä oivariinirasias. Tässä on sitä jo pitempi aikaa, niin naapuri kävi tuomassa muutaman paketillisen makkaroita. Nämä on nyt pistetty kahteen osaan, eli tämä on tällainen aika ohut, mutta pitkä. Niin tämä on se oli itse tuolta Virosta käynyt Saksan hirven kaatamassa ja sitten tässä meillä Vesivehmaalla niin on sellainen firma, mikä sitten niistä lihoista tekee makkaraa ja säilykkeitä ja vaikka mitä. Niin se oli siellä teettänyt ja on tosi hyvää makkaraa. Nyt tässä on sitten ne viimeiset, mitä vielä on jäljellä niistä. Niin mä ajattelin, että nämä jos tässä nuotiolla paistettaisiin. Mulla on täällä tulukset mukanani. Tehdään sitä, jos nyt saadaan tulla. Vähän saada tuohta tosta tolleen. Ei ole totta, kun ei tuo.
ku ei tuo etsyt. Saatiin se tulis. Ei pitäisi olla vaaraa tulen leviämisestä. Eiköhän siitä sen verran tuu nuotio, että saadaan ne noin makkarat paistaa. Mutta ei oo sitä tikkua nyt, niin me varmaan lähdetään tekemään makkaratikku. Annetaan sen siinä nyt syttyä kunnolla. Ja eiköhän tuolta joku risu löydy, että mistä saadaan tikku.
Tuossa saattaisi olla, toi oli se koivu. Tästä saataisiin. Saattaisi makkaratikku. Veistetään kärkeitä. Saadaan makkarat työnnettyä. Pari makkaraa kun siihen saa kerran. Joo. Eiköhän siitä tullut ihan hyvin. Tuli niin kovat. Tää taisi tulla niin kovat roihut, että siinä ei ole lämmittää. Se. Nyt vissiin sitten just tonne päin, missä mä äsken istuin, niin lykkää nois savut. Täytyy tulla tälle puolelle. Joo. Onpas kiva. En muista, koska olisin viimeksi tai ollut niinku siis tälleen niinku luonnossa itse tehnyt jonnekin tälleen. Siellä laavullahan mä silloin kävin, mutta sehän oli sellainen oikea paikka, mihinkä sai tehdä tulet ja paistaa makkarat. Mut tälleen en oo kyllä. En muista, koska olisin viimeksi ollut. On kyllä kymmeniä vuosia aikaa siitä.
On kyllä tosi kiva. En sitä muistanutkaan, että kuinka ihanaa on tälleen istua nuotiolla. Kuunnella, kun toi tuli tossa palaa ja joku tinttikin tuolla lirkuttelee. Hyvin tuntuu kyllä lämpöä lähtevän. Harmi, kun on vaan nyt näin synkkä päivä taas, tosi harmaata, mutta ei nyt anneta se haitata. Puitaan ainakin reilusti, olisi varmaan vähempikin määrä riittää. Tää peltohan on tästä kynnöksellä, että ei sitten niin kuin silleen haittaa yhtään, että ei ole vaaraa, että menisi niin kuin nurmi pilalle. Tosiaan, koska tää on nyt kynnöksellä. Mä oon kyllä tosi tyytyväinen tohon, että kuitenkin noinkin hyvin opin tota akkusahaa käyttämään ja siis nautin ihan hirveesti tosta hommasta, että on kyllä niinku sellaista hommaa, samalla lailla niin kuin heinän seivästys, että kun sitä omaksi iloksi tekee, että ei ole mitään urakkahommaa, niin kyllä siinä niin kuin hermo lepää ihan, että siinä unohtuu kaikki muut ajatukset. Nyt sitten kun se uusi elämä tässä jossain vaiheessa alkaa, niin toivon, että pääsis niinku retkeilemään, kiertää erilaisia retkeilypaikkoja. Ja koska tää on kans niin ihanaa saada olla nuotiolla ja kun ei ole mihinkään kiire. Niin. Tää on kyllä tosi nautinnollista. Onhan niitä sellaisia retkeilykohteita. Esimerkiksi se karhunkierros, niin se mua houkuttelisi ihan hirveesti, että onko se joku 80 kilometriä, kun se on vai minkä verran. Joku varmaan teistä tietää sen. Niin jos teillä on tiedossa jotain sellaisia vaelluspatikointireittipaikkoja, niin vinkatkaa ihmeessä.
koska hirveä hinku on kyllä päästä tutustumaan ja kiertämään niitä eri retkeilyreittejä. Mä vissiin yritän nyt noit makkaroit tohon tikkuun, eiköhän ne voisi jo alkaa ennen kuin meidän nuotio hiipuu, eihän siitäkään mitään tuijosteta. Ei kerkee makkaroit paistaa ja jos sammuu. Noin, kokeillaanpas. Tosiaan, jos joltain meni ohitten, niin tää on saksahirvestä tehtyä makkaraa. Mä en muista, mikä mauste tähän oli laitettu, mutta se selviää, kun maistellaan. Täällä nuotiolla, kun makkaroit paistelee, niin kannattaa sitten olla lehtipuuta. Että se ei oikein vissiin, ne havupuut ei ole niin terveelliset sitten tähän hommaan. Kohan toi olisi. Saattaa toi olla toi päätimmäinen ainakin. Joo, tää on ihan valmista jo. Oh, hyvä. Olikohan näissä jalopenoa vähän? Et nää on silleen kohtuullisen tulisia. Mutta on kyllä todella todella hyvä. Ei tarvitse mitään sinappia eikä ketsuppia. Eiköhän tää olisi tää toinenkin. Tässä jo nälkä kerkesi ton urakan jäljiltä tulemaakin. Että.
oli kyllä tosi hyvä idea ottaa makkarat mukaan ja tehdä nuotio. Kyllä tulee kuumaks makkara, heillä on aika. Melkein poltin suuni. Nyt siinä vasta alkaa ole sellainen tosi hyvä tai kiva hiilos, missä paistaa. No onneksi meillä on vielä täällä tää toinen satsi. Joo. Minkäänhän sinne. Tulla taas ihan plussan puolella täällä tää ilma. Muutaman asteen, pari astetta. Eilen oli ihan kauhea se lumisade. Tuliko joku 10 senttiä? Uutta lunta. Saman verran jos tota vanhat lumet hävis, niin tai väheni, niin sitten tuli uutta lisää. Kovasti se talvi yrittää sinnitellä. Aha. Nythän se teki tempo. Mites se nyt tolla viisi? Mitäs se nyt tolla? Teki nyt tommosen tempun. No, nää makkarat vähän ohkasia ja tikku paksu, niin sit se tietysti tolla lailla teki. No ei voi mitään. Tää yrittää uudestaan viritellä. Vähän ohkaisemmaksi kenties. Ne ensimmäiset pysyy ihan hyvin. Onko mun tot nyt enträttävä? Ei tuu muuten mitään. Ohkaisemmaksi tämä tikku. Mites nyt? Mites nyt? Ei niitä puita nyt tainnut loppupelissä sitten kuitenkaan yhtään liikaa olla. T-
Tosi hyvät kamppeet nämä on ollut, mitä mä hommasin, nämä saappaat ja housut ja sitten noi hanskat, että suosittelen kyllä vahvasti, kuka tekee noita sahahommia, niin kannattaa olla noi turvavarusteet niin kunnossa, että ihan turhaa sitä sillä omalla terveydenleikkiä. Vahinko voi käydä paremmallekin sahurille. Itse en kyllä hirviäis yhtään tehdä, jos ei olisi näitä. En tiedä, onko se sitten jotain itsesuojeluvaistoa vai pelkoa vai mitä, mutta kuitenkin. Kohan ne alkais olemaan. Näyttää hyvinkin siltä, että voisi olla valmista. Aika verran se on sulattanut tuosta nuotion pohjasta tunta. Eilen mä siellä nyt sitten ekan kerran tänä vuonna lämmitin sen kesäsaunan. Mä ajattelin kyllä, että sen voisi sen kesäsaunakauden nyt tai kärrisaunakauden aloittaa. Jollei tuu taas niitä pakkasia. Mut jos tälleen pysyy plussan puolella, niin lämmittelen sitä. Isäntä ei kyllä eilen käynyt siellä saunomassa. Mä sain ihan yksikseni saunoa. Kyllä siellä niin paljon paremmat omalla tavallaan ne löylyt on siellä kärrisaunassa, että on se kyllä nautinto saunoa siellä. Aika verran vaan joutuu lämmittää kyllä nyt vielä, että sen saa lämpöiseksi. Ja sitten kun siinä meinaa olla se ongelma, että se meinaa lykätä sinne saunaan sisälle ne savut, niin sinne isätä meinasi, että tarvitsisi laittaa 1 metri lisää piippua. Jos se auttaisi. Mutta tosiaan, niin nyt kun mä selviän täältä makkaranpaistosta, niin mä lämmitän taas tänä iltana sen saunan. Tällä kertaa mä en varmaan teitä kyllä sitten mukaan, että saun on ihan yksinäni. Se alkoi lykkäämään tänne suuntaan noi hemmetin savut. Miten se tuulen suunta nyt silleen kääntyisi? En nyt viittis vaihtaa enää paikkaa, kun ei oo ku tää yksi makkarapätkä. Kyllä siellä nyt vielä sen verran on lämmintä, että tää nyt tästä paistuu. Nyt tätä videoa kuvaan sillä Osmo kolmosella, niin
ei tarvitse huolia siitä akun kestosta. Kyllä tuossa Osmossa niin paljon paremmin näillä keleillä se akku kestää, että on kyllä tosi tyytyväinen tuohon tämän kameran ostoon. Että. Ja mulla on nyt sitten jo vähän virityksiä sen suhteen, siis sen mikin suhteen, että jos sillä saisi vähän tätä ääntä vielä sitten äänenlaatua niin kuin parannettua. Niin palataan siihen sitten, kun se on nyt ajankohtainen. Tosiaan niin mikit, hyvät mikit hän maksaa useampia satasia. Ja sitten on vielä sekin, että kun itse en tykkää niistä johtohässäköistä, ja sitten kun mulla ei ole mitään sellaista kehystä tähän Osmoon, eikä ole kyllä siihen GoPro 8, että mihin sitten sen vastaanottimen saisi, niin tuo on vähän silleen niin kuin ei ollut kauheat mielenkiintoa edes sitä mikkisysteemiä ajatellakaan, mutta nekin nyt niin kuin kehittyy koko ajan ja tulee uusia vaihtoehtoja, niin jos sieltä nyt alkaisi löytymään sitten sellainenkin mikki, että ei niin kuin tarttisi niitä johtohässäköitä ja eikä sitten tehdä mitään niin kuin sellaisia tarvikehankintoja tähän kameraan aina, että kyllä sitä rahaa saisi menemään vaikka kuinka paljon näihin videokamerahommeleihinkin, jos vaan haluaisi. Mutta joo, tää varmaan alkaisi olemaan kans tässä nyt sitten. Sitten syönti valmis. On kyllä hyvä makkara. Jollei se vielä tullut selväksi. Sanotaan nyt vielä kertaalle, että hyvää on. Makkarat meni sinne. Sitten, mitäs meiltä vielä löytyis? Olisiko täällä jotain vielä? On täällä tätä Olvin kevyt olo, mehukivennäisvesi, meloni ja päärynä. Tää on kyllä hyvä. Tää on hyvä. Mitä mieltä olette näistä korkeista nyt? Itse en ole kyllä kauhean vakuuttunut, että olisi silleen miellyttävä käyttää, mutta saahan sen tuosta repästyä pois, jos se kovasti haittaa. Sitten vielä on yksi pullakin siitä, kun mä eilen siellä Vääksyssä kävi ja näitä kuningatarnyyttiä Salosen leipomon ostin. Syödään nyt vielä pullakin.
Mulla on vasta nyt ihan tässä parin viimeisen vuoden aikana tullut sillä, että kun syö ruoan, niin sit sen jälkeen tekee mieli joku makee. Ei mulla silloin aikaisemmin ollut koskaan sellaista, ja mä aina ihmettelinkin, että minkä takia sen sapuskan päälle pitää sitten vielä olla sellainen makee jälkiruoka. Mut nyt mä oon alkanut ymmärtämään, että mullakin on tullut se, että tekee vaan yksinkertaisesti mieli joku makee sitten siihen päälle. Että ei se tarvitse olla sitten kuin pala suklaata tai joku pieni keksi, että sekin riittää, mutta vähän sen. Tosi jännä. On kyllä hyvä pullakin, että täällä on tätä hilloa aika runsaasti. On tässä korkeassa se hyvä puoli, että jos niin kuin sinne jää vielä, ettei juo tyhjäksi, niin ei pääse korkki hukkumaan sitten, kun se pysyy tossa noin. Että siinä mielessä toi on kyllä hyvä systeemi, että toi korkki on tossa kiinni. Mutta joo, nyt on syötty, niin ei tässä sitten muuta kuin pitää tuohon varmaan vähän lunta mättää päälle. En jätä sitä tuohon kytemään, vaan peittelen sen lumella ja sitä täältä joutaa jo kyllä lähtemäänkin sinne saunan lämmitykseen. Ei ainakaan sit jää mitään epäselvyyttä siitä. Joo. Noi. Joo, kiitos vaan taas kaikille, ketkä katteli video. Minä lähden sinne saunan lämmitykseen ja tämä video sitten tulee aikanaan, kun mä kerkeen editoimaan ja sitten taas palataan asiaa, kun tulee jotain asiaa. Mutta näihin kuviin. Moikka!